äitiysloma on nyt käynnissä. Parhaillaan. niin mä luulen, että on, mutta täällähän mä oon. Ja mun täytyy tehdä töitä tai valmistella tulevia keikkoja. Mutta siis joo, oon ollut tän talven äitiyslomalla ja nyt sitten. Nyt alkaa työt. Lauantaina. Aivan. Mä kuulin, että sulla pitää koko ajan keksiä jotain hommia tai muuten sä leivot loputtomasti. Sä oot niin pullahajuna äiti, että koko perheen kun hukkuu pullaan. No oikeesti mä oon todella vaaraksi ollut itselleni ja perheelleni. Mä en ole varmaan koskaan ostanut niin paljon voita kuin viime kesän ja syksyn aikana. Mä oon leivonut niin hirveesti piiraita ja pullaa. Sullahan on aika mielenkiintoinen, vähän tossa vihailit, että tää töitä valmistella, niin Savonlinnan oopperajuhlat tulee. Kyllä. Niin sä meet Vesku Loirin pöksyihin. Siis kuvitelkaa, no, hän niinku korvaa Vesku Loirin. Minkälainen? Mä kuulin, että tää on sokean naisen rooli, niin mä heräs kaksi kysymystä, että kuinka hyvin Vesku Loirin sokea laulaja, balladi. Niin, no kuinka hyvin Vesku Loiri sopii tähän sokea naisballadi? Sokea laulaja. Mikä tää rooli on? Kullervosta on kyse. Joo, Kullervosta on kyse ja en tietenkään operaa laula, mutta siis kun Vesku on sen tehnyt silloin, niin se on niinku enemmän tällainen teatterinen niin kuin laulavan näyttelijän kohtaus. Se on niin kuin, vähän niin kuin monologi, oma niin kuin kohtauksensa sen ison oopperan tarinan sisällä, mikä on siis, mä oon 8,5 minsaa lavalla siitä koko hommasta, niin kuin sisään ja ulos, mutta se on niin kuin, se tarina on, se on niin kuin semmoinen käännekohta, tai se kertoo se sokea laulaja Kullervon ja hänen siskonsa insestisen suhteen siinä. Okei, totta kai se on käännekohta, kun sä tuut sieltä ovista. Niin. No tietenkin, joo, mä tuun sen linnanpuku se päällä. Selkäaukko on maahan asti. Mut mikä on tosi kivaa myöskin, koska siis, se on yleensä ollut aikaisemmin miesten rooli, niin siihen tulee sit vähän semmoinen kiinnostava kulma sitten, kun nainen kertoo sen. Sen sama. Niin, että silloin se ei ole sukupuoleen sidottu, koska se on niin tarinankerronta. No mut sähän oot nyt tässä siirtymässä ihan niinku rapakon toiselle puolelle, et Amerikkaan asti, vaan Ruotsiin. Tää koko perhe lähtee Göteborgin nyt loppukesästä, eikö? Joo, elokuussa. Siellä on sitten Kristina from Duvemaala teet. Kyllä, Kristina jatkuu, juu. Ensin Göteborgin oopperassa, ensi talvi ja sitten seuraava talvi Tukholmassa. Aika kivaa. Miksi sinä jätät meidät suomalaiset tänne keskenään? Mikä Ruotsissa on, mikä siinä on iso syy, miksi sä haluat sinne? Hapansilakkako? Se mätitahna. Kato, kun mä otin sen kuvan siellä yhdessä kahvilassa, missä oli semmonen tällainen semmonen, miksi sitä nyt sanotaan, semmonen se mätitahna, laitetaan siihen Kallen mätitahna ja sitten niinku, että sitä saa sieltä niinku töräyttää siihen leivälleensä. Sitten kun se on lopussa, niin se on valtava. Siis näin, iso semmonen. Ruotsissa kaikki on paremmin. Just tätä mä tarkoitin, että niillä on valmiiksi kaikki niin hyvin, että säkin vielä lähet. Niin. No, mutta onko se nyt semmoinen ponnahduslauta sitten, että Ruotsin kautta bang, maailmalle vai mikä siinä on niin kuin isoin anti? No siis, ensinnäkin toi Kristiinan rooli on niin hyvä rooli, että sitä on kyllä ihan kiva jatkaa. Koska ja tuttu se on porukka. Niin kuin, ja tuttu, niin kuin, no sinne tulee uusi ensemble, mutta siis hirveän hyvä jengi tehdä töitä. Ohjaaja on sama ja sitten totta kai on ihan mahtavaa käydä, siis sehän on elämänkokemusta muuttaa Göteborgia ja Tukholmaa oppiaine. Mä opin enemmän ruotsia, mä pääsen tekemään siellä sitten niiden kapellimestareita ja niiden ihmisten kanssa töitä. Ketä siellä sitten on. Ja totta kai, niin sehän olisi ihan mahtavaa, jos sitten luonnistuisi sieltä vaikka sit käydä Lontoossa tekemässä jotain. Niin on siinä kuin parisataa kilsaa on lyhempi matka. Niin, ja henkisesti sieltä on aika monet sitten mennyt myös tekemään West Endiin. Niin totta, töitä. Siellä ehkä tapaa sellaisia tyyppejä. Mutta ihan toi itse teos on niin hieno musta, että sitä on niinku, koska mä oon nyt 160-170 esitystä sitä tehnyt. Et sit jos se olisi ihan jotain, jos se olisi joku ihan tylsä tai kevyt juttu, niin sitten ehkä tekisi mieli tehdä samaa niin kuin vertaa lisää. Mutta. No, sulla on tämmöinen jäähyväishenkinen konsertti tulevana viikonloppuna. Kuvassa April Jazz Festari pyörii Espoossa. Ja siellä Martsi Nymanin kanssa. Joo. Teillä on massiivinen 9 hengen orkesteri. Kyllä. Sielläkö sä nyt hyvästelet Suomen lavat sitten? Kullervo vielä on välissä, mutta. Niin, no se nyt on vähän tollanen niinku, että syrjähyppy vielä ennen Ruotsia. Niin, tollanen niinku vähän semmonen täytekakku tähän niin ennen vappua. Niin, kirsikkakakku päälle, koska Marsi on ihan mahtava muusikko ja ihminen hänen kanssaan. Onko hän joku no hän on sellainen, no joo, hän itse asiassa valmistui just nyt mukalta. Kanteleen soitosta. Okei, pyykkilaudan soitosta. Niin. Niin siellä on sitten semmoista matskua, mitä mä oon niinku tässä tehnyt nyt viimeisen, niinku tämän, mitä mä nyt oon täällä
pyörinyt eri lavoilla, niin siellä on, niin, siellä on musikaaleista vähän matskua, sitten siellä on vähän tuosta estraadi, niin kuin Piazzola ja Piaf-hommaa, ja sitten siellä on Onerva-levyltä Onerva-runoja, sitten on Marsin säveltämä laulusarja, tai se sävelsi mulle ja Niko Kumpuvaara, joka haitaristi, niin laulusarja, niin siitä, runomusaa, tällaista. All Stars, kaikki niin, ja sitten mielettömän hyvä bändi. Se mä voin uskoa toki. Nyt mä mainitsin tänne, spiikkasin sisään musikaalitähtenä niin. Muun muassa, niin sähän oot tehnyt teatterikouluajoista lähtien, sut koulun penkiltä repästiin tekemään päärooleja musikaaleja. Sitten sä oot tehnyt en halunnut. Kymmeniä, ellei satoja. Ja kansahan rakastaa musikaaleja. Niin mekin täällä, niin mitä sanoisit, jos pistettäis käyntiin musikaalialias, eli musikaalias! Näin siellä Satu Baletti kaverukset musikaaliasta vetämässä. Ja nyt me päästään näyttämään, mitä me todella osataan. Meillä on molemmilla täällä tällaiset paperiniput, niissä on musikaalien nimiä. Ja Aliaksen hengessä idea on se, että toinen aina nostaa näin sen kyseisen sanan, eli musikaalin nimen, ja sitten toinen yrittää niinku esittää, laulaa, tanssia, mutta ei saa sanoa sitä musikaalin nimeä. Niin tehdään ensin niin, että sä nostelet sieltä yksitellen. En malta odottaa. Ja sitten mä esitän, sun pitää arvata, mikä musikaali kyseessä. Okei, pistetään käyntiin. Ensimmäinen musiikki. Ota sylipakkani. Leijona kuningas. Joo. No toi on viidakkokirja. Ei. Tää on se, joka menee tällä näin. Park Our. Mikä toi on? No menee vajereilla katossa. Se Perttu. No ei, kun se on vähän niinku tämmönen. Spider-Man! Joo! Hyvä. Kaksi. La la la. La la la. La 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 la. Tippuvat ja laulavat. Ai! I'm singing in the rain. Toi, sä laulavat sinne pirhat. Joo. No tää on sit niinku toi. Michael Jackson vai joo, siis, mutta mikä musikaali sillä on? Silloin on tehty se on yhden this biisin. This is it, it's bigger. No se on se, tää biisi menee. Billie Jean. Toinen. Thriller night. Joo. Thriller. Mitä? Ai semmonen musikaali on. Joo, se on Michael Jacksonin elämän kerran musikaali. Okei, tää on semmonen, mä en tiedä miten mitä ihme tässä lauletaan. Joku tämmönen nainen se on. Tosi hieno on. Hyvin hieno. Päästään mut nyt pälkähästä. Ei oo Evita. Ei, mut semmonen oikein. Little Night Music. Vähän semmoista vanhana ja glamouria. Oi, My Fair Lady. Eiks toi ollut vähän fair? Okei, joo. Ei se mitään. Okei, no tää on sit se. Tässä itse asiassa napsut ollaan vielä enemmän. West Side Story. Wow! Kyllä. Jäi äiti itkemään, mä vielä kuolevan, kun mä, joo, se oli siinä. Eiks mä saa sitä? Kyllä sä saa, mä vaan hengähdä. Okei, nyt minä arvaan, mä nostan täältä yksitölle ja Maria pistää parasta. Hair. Joo, tää sätkä paljasti. Okei, seuraava. Onks toi musikaali? No, anna mennä vaan. Maija Poppanen, sateenkaaren tuolla puolella. Ihme maut. Okei, se oli vähän niinku Wicked. Vielä yksi tähän pari kertaa. My guys. Naimisissa. Joo. Hitsi, kun tuota ei saa laulaa. Mitä muuta tossa on? Tossa on, mikä? Dancing. Joo, Dancing Queen. Abba! Eli siis toi, sweet, se Mamma Mia. Seven. Joo. Jorma Uotinen. Ei. Sitä ei ole vielä musikaalia. Tää on joku Evita.
Joku, ai, mutta sitä ei saa laulaa. Voi hitsi. Se on joku... Ota, the Phantom toi. Of the Opera. Joo, joo. Joo. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Moulin Rouge! Siellä olisi ollut Grease, mutta sehän... Ai että, kyllä mä hienosti. Mun täytyy ehkä ihan kahvia. Sä oot tosi hyvä. Sitä My Fair sieltä... Lady. Mä etenkin osannut niinku olla... Kato, se on kukkaistyttö. Se on... Jee, joka tää vähän... No kun mä luulin, että se on joku... Ho, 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 ho.